pelipakinoiden paidat tehdään käsityönä. Ja menetelmä on tämmönen perinteinen vanha kunnon lappilaisemännän kudontatyyli. Siihen hyvin toimii tämmöiset kudontaneulat tai puikot, kuten jotkut kutsuvat. Ja sitten niistä karhitaan tämmöistä kasaan. Tässä meillä on uusina tulevan kauden tuote, vähän värikkäämpi vaihtoehto tiedossa. Jos tällainen mietittää sinua, niin muutaman kuukauden päästä pääset katsomaan verkkokaupastamme myös tällaista vaihtoehtoa. Jotta sitten näihin paitoihin saadaan se tietty oikea joulullinen tunnelma, niin nämä valmistetaan täällä Joulukin Pajakylässä, jotta se ympäristön oma taika saadaan näihin mukaan. Tämä on erittäin tärkeää, koska paidan täytyy aina tuntua päältä hyvältä.